Villa Huvi tarjoaa oman kodin 15 vammaiselle nuorelle. Asunnot ovat kooltaan noin 44. Jokaisessa asunnossa on pieni keittiö, makualkovi ja kylpyhuone, vaatehuone sekä oma katettu terassi. Villa Huvi toimii Aspa-säätiön 2 oven mallilla, joka mahdollistaa yhteisöllisyyttä ja yksityisyyttä asukkaan oman valinnan mukaan. Villa Huvin ystävät ry toteuttaa aktiivisesti erilaista toimintaa asukkaille talossa, kerhoja, eri vuodenaikoihin liittyviä juhlia ynnä muuta sellaista. Moi Seija. Terve. Sä oot osallistunut 10 kertaa jimbyyn, eli joka kerta kun jimby on järjestetty, että mikä on sut saanut osallistua jimbyyn? No oikeastaan se on lähtenyt vahingossa liikkeelle. Mä silloin aloittelin, tai oikeastaan oli jo vähän juossut polkujuoksutapahtumia. Ja Mervi Savo ilmoitti Facebookissa semmoisesta jimby-tapahtumasta. Ja mun mielestä Mervi Savo oli varmaan siinä ihan niitä alulle panijoita. Ja silloin mä ajattelin, että joo, tonne mä haluan mennä, että se on 10 lenkki, että sen mä nyt jaksan hyvin varmaan juosta. Se lähti oikeastaan siitä, mutta totta kai siinä merkitsee se jimby. Yes in my backyard on tietenkin itselle tärkeä, koska se on se kantava ajatus ylipäätään tällä alalla työskentelevänä ihmisenä, että se on itsestään selvää. Ja mikä se hienompaa, kun sitä voi vaikka sitten mulle tärkeällä asialla liikkumisella tukea. Miksi muiden pitäisi osallistua myös jimbyyn, tai miksi olisi hyvä osallistua jimbyyn? No varmaan se sama vastaus ehkä tuossa aiempaan vastauksessa, että kun kyseessä on yes in my backyard, niin sehän on tietysti tapa kertoa siitä omasta näkemyksestä ja kannattaa sitä ajatusta, mikä pitäisi tässä yhteiskunnassa ja maailmassa olla ihan itsestäänselvää, että ihmiset asuu toistensa lähettyvillä ja niin kuin siellä, missä nyt ylipäätään asutaan. Tervehdys hyvä liikkuja ja jimbyläinen. Nyt on taas se vuoden aika, jolloin jimby hyväntekeväisyys liikuntatapahtuma alkaa. Tule sinäkin mukaan.